26, kun pari valmiina lähtemään ja nyt annetaan isoa kättä Mikko Hirvoselle. Sebastian Osieria vastaan. Niin vähintäänkin Mikko vielä taistelee tämän kilpailun kakkosijasta. Siitä ei anneta piiruakaan periksi. Ja näin sitten Mikko Hirvonen kipeä tuonne sillalle laskeutuu sieltä Vimpin katsomon eteen. Tirinoville kilpailussa kakkosena oleva kuljettaja vierellä. Ja kun vertaillaan aikoja hetken kuluttua viime vuoteen, niin huomataan, että vielä pitää vauhtia lisätä ja niin tehdään. Upealla Tirinoville lähtee ulkorajalle ja Mikko Hirvonen liikkeelle sisäradan puolelle. Ilman se varovaisen minuutilla Hirvonen luonnollisesti tämän tiukan sisäkaarteen takia. Ja tässä parissa näyttää siltä, että Mikko Hirvonen pitää kärkipaikkaa, kun tullaan sillan alta.